No niin, hyvää huomenta, ja mä en jaksanut tuossa eilen pelata mitään, mutta ehkä tänään voisi tulla pelistriimiä tänään, ja hyvää perjantaita kaikille, ja mikäs tämän päivän epistola olisi meikäläisellä täällä. Ensimmäisenä täältä meikäläisen juttu on: pestä koneellinen pyykkiä. On meikäläisen yksi tämän päivän hommista, pestä koneellinen pyykkiä, valvoa tässä, että tää ei vuoda täältä, eihän se vuoda mihinkään, mutta pestä toi koneellinen pyykkiä ja laittaa ihan just kahvit rullaamaan tosta, ja kun mennään tänne pimeäseen huoneeseen ikkunaan katteleen. Mitä täällä tapahtuu? Kattokaa! Jee! Mitä tapahtuu? Kattokaa, onks täällä lunta? Onks täällä lunta? Lunta tulvillaan, on talvis, raikas talvisää. Riinakkomme kiitää. Rekehen, tulkaa vaan. Kohta voisi alkaa jo joulufiilistellä, joululaulufiilistellä, kun näin paljon täällä kato. On lunta vaan. Mä laittelen noi ajovalot tohon päälle, niin näin. Näette vähän, kun pitäis noi ajovalot tohon päälle. Näette vähän täällä, kuka täällä fiilistelee. Ei vituta, kun on lunta, mutta ainoa mikä juu huono puoli, kun mä kerkisin jo käydä kattoon. Sää ennusteita, niin lauantaille. Viettä niin säätänästi. Vettä lauantaille koko päiväksi, että lumi saa kyytiä, että ei lumi pysy. Se on tämän päivän hurmaa. Tänään on naama iloisena ja huomenna se on taas ihan siellä alapuolella, että lauantaina voi vituttaa, perjantaina ei. Kun ei ole lunta lauantaina, kun vettä tulee, niin se voi vituttaa. Kun vettä sataa ja sitten sunnuntainakin, isänpäivänäkin vettää. Kahteen päivän on luvattu sellaiset vesisateet on kahdeksi päiväksi luvattu, että heikkoja hirvittää. Ka saatanasti on sitä vettä luvattu kahteen päivään, vaan kautta. Nyt täytyy nauttia niin paljon kuin sielu sietää tästä perjantaista. Ja olla iloinen, kun lunta tulee. Sitten kun vettä tulee, niin sit pitää olla vaan nyrpeänä sisätiloissa niin, että on ahto, että yhtään ei sateessa ulos. Sit jos sataa, niin ei hirveesti. Nyt voisi lähteä oikein kunnolla valokuvaamaan ja ottaa valokuvia. Sun mielestä, heti kun sataa, niin sitten alkaa hermo paukkuu, kun alkaa sataa. Ennustettu sateita niin saatanasti. Sori kielenkäyttä, mutta näin se vaan menee. Kyllä mä näytän tunteeni, jos saatana sataa. Mua vituttaa sateet oikeesti. Se on jotenkin, se vaan on se sade semmonen, että se ei vaan ole meikäläisen juttu. Kun sataa, niin silloin pitää kehittää tekemistä. Semmoista sisätilassa olemista. Kun minä hänen sateessa oikeastaan, silloin kun on ihan pakko, niin sitten mennään. Mutta jos ei ole pakko, niin minä hänen silloin pakosta. Silloin ihan, tosta tulee vaan menee omasta tahdostani sateessa liikkumaan. Mutta talvisäässä minä liikun ihan ehdottomasti. Vaikka kuinka tulisi lunta, niin minä kuljen. Enemmän kuin lakisalli, niin kuljen lumisella säässä. Kun lunta tulee, niin mä fiilistelen niin saatanasti. Sitten jos sataa, niin mä painun äkkiä sisätiloihin niin, että hippulat vinkuu. Mutta ei sitä sen enempää. Nyt on huikea fiilis. Lunta saatiin tännekin. Saatiin se ensilumi tänne oikein näyttävästi. Tää päivä pitäisi tullakin lunta aika mahtavasti. Eikö se ole hienoa, kun lunta tuli? Ainakin meikäinen on iloinen. Olen iloinen, kun tuli lunta. Oletko sinäkin iloinen, kun lunta tuli? Vai etkö ole iloinen? Vai oletko sinä talven ja lumen ystävä? Meikäläinen tykkää kyllä. Ja jos nyt tänä vuonna tulisi lunta tarpeeksi jonkunlaisesti, niin jos se onnistuu, jos, minä en lupaa mitään, ettei kukaan pety, että sä lupasit, sä en ykäsit, niin sitten joku pettyy niin saatavasti, kun mä olisin luvannut, mutta mä sanon, että jos lunta tulee ja on semmoinen, että se onnistuu, jos, sitä ei luvata mitään, kun ei yhtään tiedä, että onnistuuko se. Tämä vetäisin pulkalaa mäestä, lasten pulkkamäestä pulkalaa, ja tekisin videon niistä, kun mulla on se pulkka. Mä sain sen lahjoituksena sen pulkan, ja oliko siinä liukurikin, mutta kun mun pitäisi tehdä ne videot alta pois. Jos lunta tulee, niin jos on semmoinen sää, että pääsee kunnolla laskeen pulkalla, niin minähän teen sen videon sitten. Että jos, mä en lupaa yhtään mitään, ettei kukaan tarvitse hermoilla ja
huutaa kommenttiin sillä raivokkaasti, että kun sä lupasit, niin mä en lupaa mitään, että se tulee sit jos tulee. Jos on semmoinen, että se tulee, en mä nyt voi nurmikolta askee. Mutta ei siitä sen enempää, niin tämmöinen on. Tähän nyt on huikea fiilis, nyt on huikea fiilis, kun lunta on tullut. On lunta tullut ja meikäläinen on iloinen. Näin se vaan menee. Ei tarvitse kattella ikkunasta ja kuunnella sitä sateen ropinaa. Ja miettiä sitten, että koska sade lakkaa. Että ei tarvitse ulos katsella ja miettiä, että koska sade lakkaa. Ei tarvitse sitä miettiä. Vaan mietitään sitä, että kuinka on fiili, hirveä fiilis, kun ensi lumi tuli. Nyt sitä on sitä lunta. Se on vähän siinä, että kun pikkupoika odottaa, kun joulukuu alkaa ja ensimmäisen luukun avaa. Hän avaa ensimmäisen luukun, on se nyt pikkupoika tai pikkutyttö, avaa ensimmäisen luukun. Ja samalla kun se avaa ensimmäisen luukun ja katsoo, mitä luukussa tuli, joulukuun ensimmäisestä luukussa tuli, ja sitten se katsoo ikkunasta, että lunta sataa ja on vähän lunta maassa, niin mikä fiilis siinä tulee, kun se avaa ensimmäisen joulukalenterin luukun ja näkee, että ulkona on satanut lunta ja sitten lunta vähän sataa, niin se tietty fiilis, mikä siinä tulee. Te ette tiedäkään, minkälainen fiilis siitä tulee tommoselle pienelle lapsille, kun se ensimmäisenä joulukuun päivänä avaa sen ekan joulukalenterin luukun ja sitten on lunta maassa, niin se fiilis, eikä se, että se katsoo ulos ja se ei näe ulos yhtään mihinkään, kun siellä on niin pirun pimeetä. Ja sitten kun se vähän tulee päivemmäksi ja katsoo ulos, niin asfalttia on silmissä, asfalttia tai nurmikkoa eikä lunta missään, niin se fiilis ei ole samanlainen kuin se, että on lunta. Se on ihan eri fiilis. Se, että kun lunta ei ole, niin se fiilis on ihan eri. Sen näkee lapsen naamastakin, kuinka se on iloinen, kun on lunta. Sitten kun sitä lunta ei ole, niin se naama on vähän semmoinen, että morjesta pöytää. Sitten kun se yrittää mennä hiekkalaatikolle, niin hiekkalaatikkokin on ihan jäässä. Niin leikin nyt siinä sitten hiekkalaatikolla, kun hiekkalaatikko on jäätynyt. Kun on pakkasta ja maa on jäässä, niin aloin nyt siinä sitten leikkimään. Mutta ei siitä sen enempää. 2, 3. Neljä, 5 ja 6. Näin se vaan menee, kyllä sen tietää sitten, että koska ne ilonhetket on ja koska ei ole ilonhetkiä. Ne tietyt sen tietää, koska ne ilonhetket on ja koska ei ole ilonhetkiä. Näin, mutta ei nyt siitä sen enempää. Sitten mun pitäis vastailla vähän noihin tyytyväiskyselyihinkin. Tuli tämmönen kyselylappu, oli tullut tämmönen kirjekuori, missä on niin kuin tämmönen kyselylappu, mitä mieltä on, että oletko suunnittelemassa asunnosta poismuuttoa? En. Sitten kuinka valmis olet suosimaan näitä vuokra-asuntoja niin kuin tuttavillesi. Tällaisia tämmöinen tyytyväistaku ja mä olen ollut erittäin tyytyväinen vuokra-asuntoon. Pitää tämäkin sitten täytellä tästä. No, perhossa. Meinaan mennä tuohon kirjaan, kun sekin täytyy täytellä tässä ja laittaa postiin sitten. Mut joo, semmonen tähän aamuun, että nyt kahvia tälle aamulle ja tästä se lähtee se viikonloppu. Hyvää viikonloppua kaikille. Ja mitä mieltä sinä olet, kun lunta tuli? Jos on lunta tullut sinne, missä asutkin. Jos ei ole lunta, niin sille mä en voi mitään. Mutta jos on lunta tullut, niin mikä on fiilis, kun lunta tuli? Mikä on ensimmäinen fiilis, kun on ensi lumi tullut? Onko huikea fiilis vai onko huono fiilis? Meikäläisellä on huikea fiilis, kun lunta on tullut. Ihan huikea fiilis, mutta ei pitänyt sen enempää siitä asiasta. Nyt mä pistän noin kahvit tohon. Sit mä laitan TV valmiiksi tulille. Ton TV-homman tohon katseluun ja
CT poikkeaa tuossa 9:00. Ne tulee 9:00 tähän, kello on 18 tunnin päästä. Tunnin päästä pörähtää tähän ja pörähtää tähän näin ja me laitetaan tosta sitten. Ai miksi täällä on avoimien ovien päivät, kun omaiset on nähneet ton systeemin. Niin, se tulee tunnin päästä tähän pörähtää, niin me ruvetaan sitä katteleen tämmönen kun Vares. Kairan tien kulkijat. Tällästä aletaan sitten tsiikaan tossa. Noin tunnin päästä. Aletaan sitten tsiikaan tällaista Vares-elokuvaa tässä tunnin päästä. Katsotaan, jos aika riittää, niin katsellaan vielä toinenkin Vares tosta alta pois. Mutta ei muuta kuin oikein mukavaa alkavaa viikonloppua kaikille. Ja nauttikaa lumesta niin paljon kuin sielu sietää. Tai sitten katselkaa asfalttia ja nurmikoita siihen malle, että lähtee. Mutta ei tässä sen kummempaa. Meikäinen on fiiliksissä, kun lunta tuli. Meikäinen tykkää kyllä, että ensilumi tuli, ettei tarvii asfalttia kattoa. Mä oon sitä kattelu ihan tarpeeksi nytte. Niin saa vähän jotain muutakin näkösää kuin sitä samaa, sitä koko ajan sitä samaa. Harmautta ja pimeyttä ja sitä tiettyä fiilistä. Mutta ei tässä sen kummempaa. Oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Nauttikaa viikonlopusta täysin rinnoin ja pitäkää toisistanne huolta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. 5/5.